yön raikas tuuli, meren rantaan käveltiin. Purista mua lujaa, baby, pistä silmäs kiinni. Anteeksi. Toivottavasti ette saaneet traumoja. Ei, kun tuossa YouTubesta kattelin noita Operan live-esiintymisiä, niin jäi sitten korvamatona soimaan. On pitkä kylmä kesän ja mä aion elää sen. Joo, se olisi tiistai-iltapäivä. Pihalla pikku pakkanen, 4 astetta. Ihan tämmönen talvinen keli. Ja tästä videosta minä nyt sanon jo heti tähän alkuun, että tulee todellakin lyhyt. Minä eka meinasin, että teen kylmäsavulohipiirakkaa ja siitä ihan videon teille sinne katseltavaksi. Mutta minun täytyy lähteä kaupungille hommia hoitelemaan. Tuli tuossa semmoinen ylläripylläri juttu, jotenka ajattelinpas teille sitten näyttää, että minkälaista tuli kylmäsavulohesta ja juustosta. Siinä on lohta. Ihan voin sanoa, että on syötävää. Eikä tämä juustakaan nyt mitään ihan mahdottoman pahaa ole. Voin sanoa todellakin, että nam nam nam. Ja siinä vasemmalla näkyy korkattu juustopalanen, niin katsokaapas tuota värieroakin. Siinä on mukava väri ja sitten mukava savun maku myöskin. Ja vielä toisenkin kerran. Katsokaa minkälainen leipä. Tässä on ainakin kylmäsavulohta tarpeeksi. Mä oon joskus, siis en oo moneen vuoteen enää, mutta joskus aikoinaan. Kuhan mä joskus, joskus! Tuliko teille nyt selväksi? Joskus. Kuhan en tehnyt kuulkaas jotain lyhyttä videookin joltain huoltoasemalta ostamalta, niin olikohan se nyt lohileipä, kylmäsavulohileipä, joku semmonen kumminkin. Ja katsokaapas, kun käytte huoltoasemilla, joko tankkaamassa autoa, ne veikkauksia tekemässä, mitä tahansa, niin siellähän on joillain ainakin huoltoasemilla semmosia lohi, kylmäsavulohileipiä myynnissä. Siinä on juusto, siipale, viipale, kiipale, ksiipale, Xubeltsille terveisiä. Minkähän takia Xubeltsi muuten lopetti videoiden teon? Nyt alkaa ruveta oman diippiä. Puhumme kylmäsavulohileivästä ja juustosta. Aha, olemmekin yhtäkkiä Xubeltsissa. Ja so! Vai sillä lailla? No, palataanpa sitten takaisin tähän itse asiaan. Niin, niissä ei kyllä kovin paljon sitä juustoa ole, ja sitten lohtakin, niin siinä ei kuin muutama slice, mutta katsokaapas Galen kylmäsavulohileipää. Mm-hmm. Se kuulkaas tämmönen leipäkin, niin hyvin helposti voisi maksaa 3-4 euroa huoltoasemilla. No siihen vielä vähän salaatinlehteä ja hyvällä lykyllä
kananmunaa. Mut kyllä se on toi kylmä savu lohi, niin se on tyyristä. Et jos on vaan mahdollisuutta, niin suosittelen itse tekemään. Siis tää on niin kuin, minä en löydä sanoja. Aivan törkeän hyvää. Laittoman hyvää. Ai ai. Kyllä maistuu. Mutta nyt minä päätän tämän, nämä pienet pätkät tähän näin. Laitan edittiohjelman pikaisesti huutamaan Hoosiannaa. Ja laitan sitten uppaantumaan YouTubeen. Joo, kello on 17 minuuttia yli 2 suunnilleen. Tässä on 45 minuuttia aikaa Valtiaralla olla kaupungissa. On hyvä. Näihin herkullisiin kuviin ja tunnelmiin. Oikein mukavaa tiistain jatkoa kaikille. Moi moi!